Tervetuloa Etelä-Pohjanmaan elinkeinotalolle, josta löytyy Seinäjoki Crocodilesin uusi remontoitu toimisto. Mennään kattoo. Täältä löytyy meidän neuvottelutilat, jossa voi vetää vaikka joukkuejohtajien yhteistä palaveria, tai täällä voi vaikka aloittaa joukkueillan tai vastaavaa. Meiltä löytyy myös saunatilat tuolta elinkeinotalon alakerrasta. Ja täältä puolelta meiltä löytyy meidän seuratyöntekijämme Ansku, jonka tavoittaa täältä pääasiassa arkisin. Ja Anskuun voi olla yhteydessä myös puhelimitse. Käydään katsomassa vielä ne saunatilat. Tässä saunatilojen yhteydessä on tämmöinen kiva oleskelutila ja tuolla on myös tämmöinen piha-alue. Täällä on mahtava viettää esimerkiksi vaikka kaudenpäätösjuhlia. Täältä elinkeinotalolta löytyy myös vähän isompia neuvottelutiloja, jos tarvii tehdä oikein suuria päätöksiä. Ja tämmöinen pienempikin tila löytyy. Parhaillaan täällä onkin käynnissä joukkueenjohtajien ja valmentajien palaveri.